Ollaan meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videopari-video, jonne on. Mä odotan taksia kauppaan. Taksikuski sanoo, että menee 10 minuuttia. Joo. Noin pari muutama shorts video ja. Joo. Tulin juna ulos sillailemaan. Niin varma näette. Paprikapannu tuli tänne tänään ja. Joo. Kyllä. Mä ajattelin, että oliko tänään enää videoita tehty. Ja jos ehkä tulee, jos mä kerken, niin en mä 10 minuutista videon. Et, joo. Tänään ei vissi. Mene kävelylle, kun ei voi edes kuunnella musiikkia samalla. Jolle sit jää niin, että yhdistetään mun JBL tuo paprikapannun puhelimeen ja sitten joku mun soittolista sieltä. Niin ehkä silleen pystyis menemään. Kun Spotify muuttunut vähän niin ilmaistasolle, kun sitä maksutapaa ei oo mennyt läpi. Et. Joo. Noita shorts-videoita on hauskoja tehdä. Viime vuonna eka shorts-video tuli. Joo. Viime vuonna tuli aika harva shorts-videoita. Mutta nykyään tulee myös joka päivä muutama shorts-video. Et. Joo. Mun veli ei oo vielä kerinyt hoitamassa sitä Spotify-juttua, että sais taas jatkaa, mutta onneksi on YouTubessa biisei, niin. Että joo. Tekee sitä. Joutu tekemään sitä mun vanhaa harrastusta, mitä oli ennen. Joskus kauan sitten. Tykkäsin sitten niinku nehä sitä, kun ei ollut ennen Spotifyta, niin. Nyt yhä kun nämä muutama vuodet, mitä mulla on ollut Spotify, niin ei oo joutunut tekemään, mutta nyt taas joutuu tekemään, kun ei ole Spotify tällä hetkellä käytössä tällä hetkellä. Et. Joo. Joo. Täällä on kylmä tuuli. Mä sanoisin Hannelle, että en mä tee videota. Mutta ajattelin nyt sitten pienen video neille tehdä. Mm.
Katso nyt, suostunko paprikapannut niin, että pistetään mun soittolistalla joku soima ja... Niin. Mä halusin kyllä tänään kävelylle. Näytyy kysästä, kun mä tulen kaupasta tänään. Näytyy kysästä paprikapannulla. Että suostuko. Ja niin, että yhdistetään mun JBL Bluetooth kaiutin hänen puhelimeen. Ja sitten joku mun soittolista sieltä mun Spotifysta. Ja. Joo. En mä jonkinlaisen YouTube-video ennen kauppareissua. Nyt tulee taksi. Se on moro. Tilo, kanava, joint vlogs. Tilo, kanava, joint vlogs.